Oikeesti, kuka kattoo näin myöhään? Ei kun aikaisin. Plus kello 7. Ihan oikeesti. Katsoks niinku uusi päivää? Joo, se on paras. Please, telkkari kiinni. No, mä annan. Ja mä oon just katsomassa. No okei, sitten. Hei, Mennä vissiin. Kuka oikeesti kattoo tähän aikaan leffaa? Käy myös katsomassa. Se kattoo leffaa. Miksi sä katot? Mä heräsin tän takia. No, uusi päivä on niin paras. kato vaikka. No he. Nyt ei ihan oikeasti sitä musiikkia tai mikä nyt onkaan. Iskä rauhaa, iskä. Okei. Noniin. Mun lempisarja uusi päivä. Miksi et kysynyt minua? Mä luin sä nukuit. Uusi päivä. Mä menen makaamaan. Te oikeesti yritätte tykätä uusi päivästä. Se on maailman huonoin. Niin on. Mä oikeesti tajuu. Hei, mä menen tänään leffaan, tuut sun mukaan, sisko. Äiti. Niin. Voinko mä mennä leffaan? Joo. Iska, voinko mä mennä leffaan? Tietenkin voit. Joo, kyllä mä voin tulla. Okei, mulla on liput taskussa, niin me ei tarvita mitään laukkuun. Moikka. Okei. Joo.